Vahvike on Vanhustyön keskusliiton ryhmä- ja viriketoiminnan aineistopankki. Nimi Vahvike muodostuu sanoista vahvistaa, virittää ja kehittää. Vahvikkeessa on paljon konkreettisia ideoita, joita voi soveltaa hoiva- ja ohjaustyössä sekä vapaaehtoistoiminnassa vaikka saman tien. Vahvike kertoo, miksi ja miten toiminta järjestetään. Vahvike on kaikille avoin, maksuton ja pysyvä palvelu, jonka sisältöä voi soveltaa niin virkeiden eläkeläisten kuin muistisairaiden tai hauraiden vanhusten kanssa. Vahvikkeen etusivun käyttöliittymä on selkeä ja helppokäyttöinen lipasto. Lipaston laatikot sisältävät materiaaleja, toimintaideoita, kirjallisuutta sekä hankkeiden tuloksia. Katsotaanpa seuraavaksi, mitä muistelulaatikkoon on jo talletettu. Jokainen lipaston laatikko kertoo heti etusivulla olennaisia asioita aiheesta. Mukana voi olla esimerkiksi teoreettisia perusteita ja tutkimustuloksia. Muistelusivulla kerrotaan muistelusta hoitotyössä sekä muistelun voimauttavasta vaikutuksesta. Vasemmalla olevat oranssit painikkeet esittelevät aina paitsi kirjallisuutta ja tutkimusta, myös käytännön vinkkejä ja välineitä. Napautetaan seuraavaksi muisteluhetket -painiketta ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Täältä muisteluhetkien osiosta ohjaaja saa runsaasti materiaalia tavoitteelliseen muisteluun. Keskustelun virittämistä auttavat kysymys- ja kuvakortit, joita on myynnissä, mutta niitä on helppo tehdä myös itse vahvikkeen ohjeiden mukaan. Lipastossa on ideoita eri sukupolvien yhteisiin muisteluhetkiin, muistelukysymyksiä ja paljon muuta. Helppokäyttöisiä ja hyviksi todettuja malleja kannattaa kokeilla. Niillä saa kätevästi iloa ja oivallusta iäkkään ihmisen arkeen. Mutta palataan vielä hetkeksi vahvikkeen etusivulle ja tutuksi tulleeseen lipastoon. Lipaston yläpuolella on 4 vuoden aika-painiketta, joita napauttamalla avautuu vielä yksi käytännöllinen tapa käyttää vahviketta. Katsotaan vaikka syksyn sisältöjä. Syksylaatikosta aukeaa 3 kuukauden kalenteri, jonne on koottu laaja valikoima toimintaideoita ja keskustelun aiheita. Esimerkiksi lokakuun 1. sunnuntai on aina vanhustenpäivä, joka aloittaa vanhusten viikon. Viikon teema vaihtuu vuosittain ja kalenteri linkittää kätevästi tuoreeseen tietoon. On täällä syksyn kalenterissa myös kansallinen korvapuustipäivä, kansainvälinen avaruusviikko ja raittiusviikko ja energiansäästöviikko ja miestenpäivä ja naisten viljankorjuupäivä ja vaikka mitä. Vahvikkeen kalenterista on helppo vilkaista jutun juurta, vaikka hoitotoimenpiteiden yhteyteen. Aiheita kyllä riittää. Vahvikkeen sisällöt ja helppo käyttöliittymä taipuvat moneksi. Käyttö on yksinkertaista niin palvelutaloissa, hoivakodeissa kuin erilaisissa ryhmissä ja kerhoissa. Sisältöä päivitetään jatkuvasti käyttäjien toiveiden mukaan. Vahvike on toimintaideoiden ehtymätön aarrearkku. Se on myös nopea väylä onnistuneiden hankkeiden, hyvien käytäntöjen sekä kirjallisuuden ja tutkimustiedon pariin. Tervetuloa käyttämään vahviketta. Tarjotaan yhdessä iloa ja oivallusta iäkkäiden ihmisten arkeen.